Termos. Viimeisenä päivänä lähdettiin kiipeä fillareilla Orongo-tulivuoren huipulle, etsiin yhtä näköalapaikkaa ja eksyttiin tämmöiselle maanvyörymäalueelle, mutta komeet on näkymät täältäkin, oli varmaan sieltä näyttää jotain pientä. Onks meillä niinku mitään muita maita tässä lähellä? Aika vähissä vissiin on, kun Chileen on mantereelle semmosen 4000 kilometriä ja Tahitille on 3000 vähän reilusti. Hetken on uintimatkaa, jos sinne kokeilee. Tahiti on tuolla, tossa. Melkein näkyy. 2000 kilometriä puuttuu näkyvyyttä. Mites nää meidän eväät? No siis nää meidän muropatukat on ihan huippuja. Mistä nää tämän Styroxin maun on tähän oikein tehnyt? Herkkua on, herkkua on.